Viisausyhteyden luominen, neliöt, kolmiot ja pyramidit. Mitä neliömuodostelma merkitsee ihmiselämässä, ihmiselämälle? Neliö on peittävä ja monistuva. Se on yksiulotteinen, vaikka siinä on 4 kulmaa, eli 4 osan yhdistymät. Tiedonkulku neliössä rajoittuu usein sivujen ja 2 kulman välillä tapahtuvaksi. Ristikkäinen liike tapahtuu vastakkaisista kulmista vastakkaisiin kulmiin ilman yhteyttä kaikkien kulmien kanssa, ellei neliö ole liittynyt muihin muotoihin. Ihmiskunnan taipumus rakentaa neliörakennuksia, esimerkiksi kerrostaloja, aiheuttaa heti lähtökohtaisesti ongelman informaation kulkuun kyseessä olevissa rakennuksissa. Ihmistä ei ole tarkoitettu neliömuodon sisään. Neliön kulmat ovat tyhjää tilaa, johon kerääntyy sakkaa. Sakka on kuin katkenneita informaatiopätkiä, jotka eivät liity mihinkään, ja ne eivät enää pysty liittymään mihinkään. Ne ovat kuolleita ketjuja. Ihmisen kaipaus kommunikaatioon ei pääse toteutumaan neliömuodon sisällä. Kolmiot nousevat neliön lattamuodosta ylöspäin ja muuttavat neliön tilan eläväksi tilaksi, jossa kulmat lakkaavat olemasta kuolleita tiloja. Kolmio mahdollistaa kommunikaation ylöspäin tiloihin, joissa erilaiset olemusmuodot pääsevät kommunikoimaan ihmisten kanssa. Kolmiot muodostavat neliön pohjalle pyramidimuotoja, jotka ovat korkean kommunikaation avainmuotoja. Neliö on siis pohjana toimiva. Pyramidi muodostuu sen päälle. Pyramidi on pystytettävissä ihmismielen ja avaruudellisten voimien yhteistyöllä. Avaruudellinen voima latautuu ihmisen tietoisuuteen, jonka jälkeen ihmismieli pystyy tahtotilansa käyttäen luomaan pyramiditilan minne tahansa. Miten pyramiditila vaikuttaa? Pyramidissa on suunta ylhäältä alas. Avaruudelliset värähtelyt käyttävät pyramidimuotoja laskeutuakseen maan päälle. Pyramidin voima on erittäin vahvasti muuntavaa. Pyramidin voima jakaantuu koko pyramidin alueelle. Kyse on siis pyramidista, joka on ihmisen tavanomaiselle näkökyvylle näkymättömissä. Pyramidista, joka on asetettu tietoisuuden avulla ihmiskunnan hyväksi. Neliömuoto pyramidin keskellä, sen 4 kulmaa, on tasapainottava elementti. Tietoisuus, johon on syntynyt yhteys avaruudelliseen voimaan, kykenee pystyttämään tietoisuuspyramidin haluamaansa sijaintiin maapallolle. Kaikki sijainnit, joissa on ihmisrakennelmia ja joissa tapahtuu ihmistoimintaa, kaipaavat tällä hetkellä tuekseen pyramidirakenteita. Ihmisen tietoisuudessa, yhteisessä mielessä, on tällä hetkellä paljon katkennutta informaatiota ja sakkautunutta energiaa, jolla ei ole suuntaa eikä ymmärrystä. Siksi erityisesti sijainnit, joissa tehdään päätöksiä, tarvitsevat tuekseen pyramideja. Hajaantunut etätyöskentely, eli eri fyysisissä sijainneissa ollen työskenteleminen laitteita käyttäen, on periaatteessa mahdollista ihmiskunnassa. Tällä hetkellä kyky tähän työskentelyyn kuitenkin vielä puuttuu. Hajaantunut työskentely lisää mihinkään liittymättömien informaatiopätkien syntymistä. Tieto ja ymmärrys katkeavat ja aiheuttavat hämmennystä. Hämmennys purkautuu turhautuneisuudeksi ja edelleen vihaisuudeksi. Syntyy kulmia, joissa on eriytynyttä, rikkonaista, silppuuntunutta energiaa ja tietoa. Ihmiset kehittävät silpputiedon kokoamiseen tekoälyä saadakseen itselleen takaisin tunteen tietämisestä ja sitä kautta tunteen hallitsemisesta. Tämä tendenssi jättää täysin huomioimatta viisauden.
Viisaus on olemassa meille silloin, kun olemme kokonaisina itsessämme ja muodostamme näinä kokonaisina olentoina yhteisiä tiloja. Viisauden lähteessä ovat yhteydessä ihmisolemukset, mielet, aivot, tietoisuudet, sydämet, avaruudelliset viisauden väreilyt kaikkine näkymättömine olentoineen. Tämän viisauden ammentamiseen ihmisen kannattaa keskittää energiansa koneellisen silpputiedon kokoamisen sijaan. Historia ja siitä kumpuava kokemuksellinen ymmärrys syntyy voimien kanssa yhdessä työskennellen. Pohdinta, jossa on mukana avaruudellinen olemuksemme, sydämen lämpö ja viisaus nähdä tiedon vaikutukset, on se, mitä ihmiskunta tällä hetkellä kaipaa. Tällaisen tiedon ammentaminen, sen arvon ymmärtäen, on ihmisen tehtävä. Kuinka tietämys tästä viisaustiedon ammentamisesta leviää? Ensimmäinen askel on sen tunnistaminen, että tieto ja sen muuntuminen viisaudeksi on yhteystilan ansiota. Tämä on ihmiskunnalle hyvin haasteellista, koska ihminen on korottanut käsityksensä itsestään niin ylpeäksi, että yhteistyö ihmisten kesken koetaan tarpeettomaksi. Saati sitten ihmisolemuksesta poikkeavien viisauskumppanien olemassaolo ja heidän kanssaan työskentely. Sen ihminen saattaa kokea täysin käsittämättömäksi ja sitä kautta mahdottomaksi. Ylpeyden ja itseriittoisuuden tilasta, yhteyden ja ykseyden ymmärryksen tilaan on tärkeä ensiaskel.